Lotta Lepistö on siis voittanut ensimmäisenä suomalaispyöräilijänä henkilökohtaisen mitalin maantiepyöräilyn MM-kisoissa. Pronssimitali varmistui väkevän loppukirin ansiosta kuumissa olosuhteissa Katarissa. Lepistö kertoi maailmanmestaruustavoitteistaan Yle Urheilulle jo viime vuonna. Jos voittaisi maailmanmestaruuden, niin sitten saisi aina loppuelämän käyttää näitä sateenkaarimerkkejä tuossa hihassa. Kauas ei 27-vuotias Lotta Lepistö jäänyt toissa kesänä kertomastaan tavoitteesta, kun maantiepyöräilyn MM-mitalit ratkottiin tänään Katarissa. Matkaa MM-pronssiin oli lähes 135 kilometriä ja lämpöä 39 astetta. Suomen Lotta Lepistö pysyi kovissa olosuhteissa pääjoukon mukana ja voitti historiallisen mitalin. Kärkisijat ratkaistiin aivan viimeisillä metreillä loppukirissä, jolloin esiin nousi Lepistön yksi vahvimmista ominaisuuksista, loistava taktinen sijoittuminen. Tiesin, että missä kohtaa mun pitää olla, ja mä valitsin ton Hollannin junan, ja se osoittautui niin vahvimmaksi. Että suomalainen voitti pyöräilystä mitallin, niin on kyllä uskomattoman onnellinen tästä. Vaikka Lepistö pyöräili loppukirivaiheen yksin, ylittivät joukkueen kolme muuta suomalaista itsensä kovassa paikassa. No, kysyi multa koko ajan, että tarviks mä jotain, ja tuli kylmää vesipulloa ja urheiluomaa ja jäätä niskaa. Ja ne piti musta tosi hyvää huolta. Tytöt teki oikeasti ihan kaikkensa tänään mun eteen, ja ne osoitti kyllä suomalaista sisua. Lepistön edelle MM-kultaan kiri Tanskan Amalie Didrikseen ja hopea matkasi Hollannin Kirsten Wildille. Sanotaanko, että mä olin ehkä hitusen pettynyt siinä maaliviivalla, että voitto oli lähellä, mutta se ajatus meni kyllä aika nopeasti pois. Mitali on Lepistölle jo toinen Katarin MM-kisoissa. Viime sunnuntaina hän voitti Biglatallin kanssa niin ikään pronssia joukkueaika-ajossa.